Laukkasen Jenna, olympialaiset alkamassa, jännittääkö? No ei ainakaan vielä, että katsotaan sitten kisapäivänä. Millainen allas täällä on? Riippuu mikä niistä. Kaikki on ollut ainakin hyvin. Kaikki on käyty testaamassa, kaikki 4 allasta. Mites tää ilmasto täällä, tämmönen kainulainen kesäksi? Niin... No aika lailla joo. Että meillä ainakin viime päivät enempää kuin lähdin reissuun, niin oli kyllä melkein yhtä lämmintä kuin täällä. A.P. Liukkonen, kisat alkamassa, jännittääkö? Ei nyt ihan hirveästi. Mitäs siinä on olla 2 mimmiä Kainulassa? Tässähän tämä menee. Mitäs sä tykkäät olosuhteista täällä allas ja ilmasta? Altaassa on vettä ja ilman lämmintä. Kyllä täällä pärjää. Hyvä. Mimmoisen Jallo, miltä tuntuu? Hyvältä. Tosi hyvältä. Miksi? No aurinko paistaa ja AP:n Kainalossa. Minkälainen allas sun mielestä on, kun käynyt kokeilemaan kuinka monta kertaa? No tosi hyvältä on kyllä tuntunut altaassa. Tämä kisa taas on nyt kerran vaan käyty, mutta sekin vaikuttaa tosi hyvältä. Ainakin suora katto. Otetaan vielä 3. Hyvä Suomi, 1, 2, 3. Hyvä Suomi!